nyt kyllä täytyy myöntää, että rikotaan tota lakia. Aika rankalla tavalla. Sehän on joulukuun toinen päivä jo ja täällä sitä vaan kesärenkailla. Kesärenkailla ajellaan. Minusta tää on kyllä aika rikollista toimintaa. Ajatelkaas ihmiset muuten tuolla joskus saatana 60-luvulla. Nyt ei kyllä tarvitsisi tulla poliiseja nuolemaan tohon mitään. 60-luvulla ja milloin se tuli se talvirengaspakko? Oliko se joskus 70-luvun alussa vai 60-luvun lopussa? Kaikki autot ajeli vittu kesärenkailla ihan saatana kelillä kuin kelillä. Ei ollut mitään talvirenkaita. Silti ne taisi pysyä tiellä. Et miten vittu tää maailma on mennyt tällaiseksi saatana, että pitää olla perkele luistonestoa, pitää olla vittu saatana lukkiutumatonta jarrua ja pitää olla turvatyynyä ja runkkauspatjaa ja saatana makuualustaa ja kyllä mä sanon, että joo, oh. Onko ihmiskunta mennyt perse-eellä puuhun kattelemaan maisemia? Ja lähinnä meidän päättäjät. Kyllä tää maailma on muuttunut kyllä oikeesti paskahommeleeksi. Mutta minä nyt ajan perkele kesärenkailla, saatana. Tässä nyt ihan vitun varmasti, että en mä nyt oo saatana. Mä en tarvi mitään talvirenkaita, perkele. Sitä paitsi ne maksaakin niin vitusti. Ei meillä oo sellaiseen varaa, saatana. Ei oo varaa talvirenkaisiin, perkele. Niin mä sitten ajelen kesärenkaana. Ihan hyvinhän tää näyttää menevän, eiks vaan? Hyvin pyyhkii.